No ehkä se tuli siinä, kun alettiin varailemaan kirkkoa sitten meidän esikoista varten. Ja sitten me mietittiin, että hei, että meillä on kaikki läheiset silloin paikalla. Että mitä jos me mentäis naimisiin? Ja sitten me oltiin silloin kihloissa oltu vähän reilu vuosi. Ja sitten jotenkin me ei ehkä kumpikaan olla sellaisia, että tykättäisiin järjestää vaikka isoja synttäreitä tai häiden järjestäminen tuntui ehkä siltä, että me tehtäisiin enemmän muita varten kuin itseämme varten. Niin me oltiin kyllä tosi tyytyväisiä tähän päätökseen.